Mä oon Scandinon perustajayrittäjä Emmi, ja arvatkaa mitä, Scandino täyttää jo 3 vuotta. Jos ensimmäinen vaihe oli uskoa siihen ideaan, niin seuraavat vaiheet on ollut uskaltaa kasvaa. En olisi silloin ensimmäisten prototyyppien aikaa uskonut, että ensimmäiset Scandinot menee jälleenmyyntiin Portugaliin jo ennen lanseerausta, ja tänä päivänä Scandinoja myydään 13 eri maassa. Me ollaan päästy monien isojen talojen valikoimiin, esimerkiksi suomalainen kirjakaupa myy meitä, Taitoshop-ketju, Lastenturva, Tammer Brands, Sokos, Servera, ja sitten me ollaan seisty omalla osastolla maailman suurimmilla lastentarviketessuilla Saksassa ja viime kesänä Tokiossa. If Design Award 2025 voitto oli meille aivan valtava saavutus. Eikä vaan tämän palkinnon takia, vaan sen takia, että se oli osoitus siitä, että meidän tuotesalia arvostellaan oikeasti myös kansainvälisesti. Mutta ehkä kaikkein merkityksellisintä ei ole ollut kasvu tai nämä palkinnot, vaan se, että meidän tuotteet on oikeasti löytäneet tiensä monen perheen ja monen ihmisen arkeen ja koteihin. 3 vuotta on mennyt ihan älyttömän nopeasti. Silti tuntuu, että me ollaan aivan vielä vasta alussa. Kiitos, että oot ollut mukana meidän matkassa. Ilman teitä ei olisi meitä.